haluan lopettaa. Onko kellään katsojalla kissaa? Niin. Ja nyt tällä kertaa vuorossa yksi vempimerkeistäni, mutta ei välttämättä vempi valikoimaa heiltä. Vehnstefaner Kristall, Vehn Stefaner, tunnettu vehnäoluiden tuottaja, yksi vempimerkeistäni. Mutta nyt juodaankin suodatettua Vehn Stefaneria, kuten näette. Tässä ei ole hiivan hiivaa. Tässä kerrotaan saksaksi näistä valmistusjutuista. Birra Speciale on Special Beer. Lukee myös tässä 5.4. Tässä on Wasser, Weissmalz, Gerstenmalz ja Hoffen aineosina. Mutta siis kyse on vehnäalueesta. Vehn Stefaner on niistä tuttu. Tämä on tää suoritettu malli. Maistetaanpas. Joo. Kyllä tässä tämmönen pieno banaanihtava maku on. Tero nyrpistä nyt nenäänsä, mutta ei pahalla tavalla. Tää on aika semmonen vähän niinku Vehn Stefaner, mutta ilman sitä tiettyä sameutta. Ehkä hieman korostunut toi banaani, mutta olette Terokin tykkää sitä. Tehdäänpä testi. No, kun mä oonkin varmaan sama yskä nyt tässä käynnissä, niin... Voisin kuitenkin sanoa, että aavistuksen hedelmäinen tänne. Niin. Mitenkäs toi perus Vehn Stefaner uppoa sitten? Onko varmasti tuttu merkki kuitenkin? Kyllä jonkinlaisia muistikuvia tästäkin on. Ehkä tällään, en nyt sanoisi, kirkkaampi tai tällään piirteämpi maku. Niin, raikkaaksihan tuota mainostettiin myös tuossa baarin katalogissa. Mut ei siinä mitään, me jatketaan kristallin parissa. Ei numero pidi antaa, mutta kuinka paljon pidi antaa numeroa? Rauli antaa numeron. Kuppahan on yleisvaarallinen tartuntatauti, eli jos minä sen tartutan teihin, niin teidän pitää sitten kertoa herra Kostaavarille, että se oli se Rauli, joka sen antoi. Mutta ilmeisesti se ei nyt kyllä tartu. Okei, hajuhan se kyllä, tämä vehnä ollut semmoinen vähän... Vehnä ollut vaistu vähän niin kuin semmoinen ohra ollut, joka on niin kuin vähän niin ollut liikaa pullossa, mutta se johtuu just siitä, kun vehnään ei ole niin säilystä kestävä, ja sitten siinä yleensä pystytään niin vähän sitä humalaa, mutta... Jotta noin nikotiini tykkäsi. Ei, hyvänä aika. Tämähän on ihan... Maistuu yllättävän paljon ihan normaalilta oluilta, mutta se vehnä tulee sieltä. Ja mielko semmonen puolihumalainenkin, että toi... Joo, kyllä se, niin kuin sä sanoit, kyllä, että ei minulla ole tässä mitään sanottavaa. Että hän sanoi sen ja varmasti sinäkin, niin kuin, että pirteä, raikas, hedelmäinen ja... Miten tuossa arvioin, että siinä on vain numeroasteikolla? Kyllä, kolmostahan se on, mutta siinä tarvitaan, että siis joo, toi... No täytyy ihan sieltä pirteä se raikkaus ja kyllä se 4/5. Itse asiassa mä en tykkää hirveästi tosta, koska kun itse oluet vasta niinku reilu 20 vuotta tehnyt oluita ja juonut niitä, ja yleensä ainahan ne vanhenee, vaikka ei pitäisi teikkarilla vanheita, niin tuossa on vähän semmonen vanhan oluen maku, mutta kun se kuuluu siihen vehnäalueeseen, ja se on se, että mä tykkään kaikista eniten, mä tykkään semmonen hedelmäinen, raikas, vähän niinku käynyt. Tuossa on semmonen ikääntyneen olue, mutta toi on hallittu, että se on vähän niinku portviini, että huono viini, joka on käynyt niinku pilalle, niin siinähän on semmonen hapettuneen viinin maku. Se on paha, mutta jos se on portviinissa, se on hyvä. Ja sama asia tossakin, että tuossa on semmonen vanhan oluen maku, mutta se on tuossa hyvä. Olen puhunut, ugh. Aika Tero vielä kommenttia tähän. Ei, tähän ei voi. Joo. Numerot, hei, ei ole numerot. Kuitenkin puhutaan herkullisesta panimoista. Se Panima Prestige oikeastaan tuo jo niin tuohon hyvää. Mä sanoisin 4.5/5.